Meidän pitää löytää se joku ihana spotti, mistä me asuu. Ja, weet je wat het mooie is? Dat krijg je juist steeds meer die kijken op hopperpot. Ei tänään tuppaa nyt. Niin, siis mulle tuli pioni kanssa niinku mieleen. Niin. Nyt tulee, mun varjo tulee tähän vai? Se on mun pitää. Uudenkin. Joo. Dan gebruik je een specifieke lijm. Tuolla on joku tollanen ihana, siis toi on... Se oli just ylioppilaspäivä, niin ne oli kuvaamassa siellä. Siellä on... Mekin tiedäksä myymälöihin, missä on sipuleita ja sä katot niitä kukkiin, niin siinähän mun tarvitsee kaivaa niitä kuoppia, missä olisi otolliset, tiedätkö, riittävästi aurinkoa. Ja... Miten nekin siellä on? Sekin on kun Ne on jotain kaaleja. Niin. Ja kato tää metsä tässä. Niin, että semmoisen, että Ja saisi sitten- niinku sellaisen kokonaisuuden. Tässä tulee vähän niinku semmonen rodojuttu tuolla. Joo. Niin, tässä nyt, niin sit jos me kävelään tossa niinku tonne, Joo, mennään. approximately mulla on vasta 2238. No niin, se ei oo mitään. Onko? Hei, mihin sä pääsit eilen? Se tuli... Mä unohdin katsoa sen ennen, mutta se oli ollut paikko. No kun mä... Ik kom er wel heen zijn. 我们先看一下贵的。 Leuk. Kamera käy kuumana täällä. No niinpä. Mulla oli 100% nyt. Nää näkyy jotenkin paremmin just tässä, kun aurinko ei paista. Niin... Kyllä. You don't have it, right? No. Mut ei niin. Jos mä heittäydyn sinne, niin ottaa kiinnostunut. Joo. Het moet het muziek. Ach nee. Also das ist voll schön. Tää on vähän satumainen maisema. Niinku joku sellainen unimainen. Final. Tää on niin kaunis, ihan. Ja, 9 days.